Hei ja tervetuloa tälle pilottikurssille. Tämähän on ainoastaan kokeilu, joten jos tuntuu siltä, että se on hiukan keskeneräinen tai siitä puuttuu jotain elementtejä, niin ole huoletti. Näin on tarkoituskin. Tätä ei ole lopulliseksi valmiiksi kurssiksi tehty, vaan nyt. Tämä tehdään lyhyessä ajassa ja katsotaan, kuinka hyvin tällaisella panostuksella pääsee oppimaan kuvan käsittelyä. Ja olisi ihan hyvä, että voit itsekin vähän miettiä, jos olisin itse tekemässä jotain kurssia, olisiko se tämän näköinen ja jos ei, millä tavalla voisin sitä sitten parantaa. Tässä kurssissa on kymmenen osatehtävää ja toki kuvankäsittelyssä voi tehdä paljon muutakin, mutta nämä ovat tällaisia keskeisiä asioita. Ja näitä tulee harjoitella monta kertaa ja sinun tulisikin harjoitella sitä ensimmäistä tehtävää sen verran hyvin, koska tulet tarvitsemaan niitä taitoja siinä toisessa tehtävässä. Eli jos luulet pystyväsi hyppäämään siihen viimeiseen tehtävään, niin se ei välttämättä onnistu. Eli näitä kymmentä tehtävää voit harjoitella vaikka kymmenessä viikossa. Voit suorittaa tämän kurssin uudelleen puolen vuoden kuluttua tai ihan miten vaan. Kuvan käsittely on ollut tällaista hyvin pitkän ajan. Se ei millään tavalla muutu. Eli tämä tulee olemaan ajankohtaista aina. Suosittelisin, että tekisit yhden tehtävän viikossa, mutta nämä ovat aika lyhyitä videoita ja voisitkin katsoa näitä videoita kerran tai kaksi ja tehdä tämän harjoitustyön kaksi kolme kertaa viikossa. Näitä tehtäviä tehdään tällä tavalla. Valitset sen yhden tehtävän ja Jokaisessa tulisi olla kaksi erillistä videota, joissakin on vain yksi. Ja näissä videoissa näytetään, miten tietty asia tehdään. Ensin Gimp-ohjelmassa. Tämä Gimp on Open Source-ohjelma, joka tulee löytymään muun mm. muassa tässä sähköisessä ylioppilaskirjoituksessa. Se muistuttaa aika paljon Photoshopia. Mutta jos sinulla ei ole mahdollisuutta asentaa tätä gimppiä, niin voit hyvin käyttää joko pixleriä tai sumopeintiä. Ja näytänkin, miten pixleriä käytetään näissä samoissa tehtävissä. Kun katsot näitä videoita, niin varmistu siitä, että klikkaat sitä full-screen-nappia jotta koko näyttösi täyttyy tästä videosta. Näissä ohjelmissa on paljon pieniä yksityiskohtia ja sinun tulisikin nähdä kaikki nämä pienet detaljit, jotta onnistuisit näissä, tehtävissä. Ja kuten sanoin, voi olla, että sinun tulisi katsoa näitä videoita parikin, parikin kertaa. Kun olet katsonut tämän, tämän videon tai vaikka katsotkin molemmat, niin jokaisen tehtävän yhteydessä on eri, erilaisia kuvia. Nämä ovat Creative Commons-kuvia, eli ihan niitä voi laillisesti käyttää. Lataa nämä kuvat koneellesi, oikea klikkaa Save Image As ja tallenna ne johonkin sopivaan kansioon. Harjoittele näiden kuvien kanssa, tallenna lopputulos ja joka tehtävän alareunassa on palautuspiste. Ja valitset aina uuden tehtävän tai uuden palautuksen ja kirjoitat siihen aina mikä tehtävä on kyseessä. Eli 01 tehtävä 1, jos on kyse useammasta. Ja liitä sitten kuvasi siihen. Huomioi, että sinä et tule oppilaana näkemään muuta kuin omat, omat kuvasi. Eli vaikka tätä kurssia tekee monta eri ihmistä, niin kukaan ei tule näkemään toistensa kuvia, ainoastaan minä. Ja jossakin vaiheessa tulen poistamaan näitä, näitä tehtäväkuvia. Siinä vaiheessa, kun niitä kertyy liikaa. Minä opettajana tulen näkemään kaikki kuvat, mutta voin suodattaa niitä ja hallita niitä vähän monipuolisemmin kuin, kuin mitä teidän, teidän tuota selaimesta tai siitä näkymästä käy ilmi. Ihan lopuksi ää, tämä kuvan käsittely, se on sellaista, että jos hallitsette kaikki nämä kymmenen osa-aluetta, niin sen jälkeen pystyy luomaan parempia kuvia sillä, että oppii käyttämään parempia kuvia raakamateriaalina. Eli jos löydätte sellaista, sellaisia kuvia, mistä voi tehdä hyviä, hyviä tuotoksia, niin se parantaa sen lopputuloksen. Ei ole välttämätöntä, että opitte paljon uusia asioita. Kuvan käsittelyssä on to toki monta asiaa, mitä voi vielä oppia ja millä voi tehdä asioita, mutta nämä kymmenen ovat näitä ihan kaikista keskeisimmät. Kiitos, että haluat kokeilla ja kiitän vielä kerran, jos annat palautetta koska palautteen kautta voin tehdä tästä kurssista sinulle ja muille tuleville vieläkin mielekkäämpää